Tarviiks sä apua? Ei, nyt mä selvisin, kun mä sain toisen käden. Kauhea, kun auto heiluu. Maria on täällä riehuja. Mulla on liian kuuma takki tähän matkaan, niin meitä on tää näin monta. Ootteko sä kattonut tätä painelmaa? Hei, tässä eilinen. Jota eilinen. Vasta tosi hämmentävää, kun just tosta biisistä aikaa sitten kun ihan video on kanssa tehnyt omalle. Jota. Nyt tää meni väärinpäin. Mä en tiedä ketä täällä on, mutta... Kivaksi sä kuvaa tämmösen? Tää on matkavideopäiväkirja. Hei kai sit. Mitä tyttäret? Etkä taas videota. Helsinki-päiväkirja. Missä me ollaan? Isossa kaupungissa. Me ollaan päästy suureen cityin. Ollaanko me? Me ollaan Hesas. Ai. Mitä me täällä tehdään? Mennäänkö takaisin? Eksytään. Ei luultavasti. Melko varmasti tässä vielä joudutaan. Onneksi meillä on Anna Hanski mukana. No muista, että kuka toi CD? Tää on mies. Mikä mies? Maria pihalla kaikesta. Tää on Fresita-päiväkirja. Mahtavaa. Moikka! Resita, tää uutuus. Niin sekoitetaan tätä mansikkaviiniä ja sitten laittaa glögiä päälle. Se on tosi hyvää. Mä suosittelen. Nam nam. Nam nam. Mä näin Emminkin täällä jossain kohtaa, mutta se häipyi johonkin. Kiekkohan ei enää tummata vaan.